Mä leikin supersankaria aamusta iltaan. Toiminnallinen harjoittelu olisi varmaan semmoinen oikea termi sille, mitä me tehdään. Joo. Punnerruksia, juoksua, kelkkatyöntöä, boxjumpia, toast to bar. Mun lempiliike on semmoinen narulla tehtävä, semmoinen... Mikä nimi on? Jotain, en mä tiedä. Mä tykkään itsestäni siitä, että mä voin jatkuvasti puskea itseäni uusille äärirajoille. Eli kun on urheilemassa ja välillä tuntuu tosi pahalta, niin sitten keho kuitenkin jaksaa, vaikka mielen välillä haluaisi niin kuin antaa periksi. Niin se on makeeta, se on hyvä fiilis. Golfia haluaisin kokeilla. Sitä mä en osaa.